Continental-renkaat takaavat turvallisen pidon kaaran koeajoihin. Ja sitten ajankohtaista ja tärkeää rengasasiaa. Pohjoisessa Suomessa on jo satanut ensilumia, keli etelässä alkaa olla öisin ja aamuisin liukasta öiden pakkaslukemien takia. Siksi talvenkaiden vaihtaminen lähestyy ja osalle on jo ajankohtaista nyt. Kitkat vai nastat ovat joka vuotinen keskustelun aihe. Kitkarenkaat ovat nastarenkaita helpommat muun mm. muassa vaihtoaikaan, sillä ne voi laittaa ajoissa alle eikä tarvitse heti keväällä niitä kiirehtiä alta pois, kun päivämäärä kalenterissa niin sanoo. Pääyhteistyökumppanimme Continental jakaa vuosittain lukuisia hyviä ja tärkeitä vinkkejä ajoja ja rengasturvallisuuteen liittyen. Tässä Continentalin vinkit aiheeseen nastat vai kitkat. Renkaiden kehitystyön tuloksena nasta- ja kitkarenkaan ominaisuudet ovat lähentyneet huomattavasti toisiaan. Renkaita valittaessa kannattaa pohtia sitä, millaisilla teillä ajaa ja miten kokenut kuljettaja auton ratissa istuu. Nastarengas on kitkaa turvallisempi valinta, jos ajaa pääasiassa liukkailla, sohjoisella ja jäisellä tiellä, jolla on kovaksi pakkautunutta lunta. Esimerkiksi usein maaseudulla ja syrjäisillä teillä on tällaiset ajokelit. Jos kuljettajalla on vähän ajokokemusta, suositellaan nastarenkaita. Kontinentalin kaikkien nastarenkaiden nastat valmistetaan Suomessa tikka koskella. Nastarenkaiden hankinnassa on huomioitava, että nastat kiinnittyvät kunnolla uusiin renkaisiin vasta 500 ajokilometrin jälkeen. Uudet nastarenkaat vaativatkin sisään jolloin on ajettava rauhallisesti ja vältettävä kaari ajoa, äkkipysähdyksiä sekä kiihdytyksiä. Vasta sisäänajon jälkeen nastat ovat turvallisesti ja kunnolla uudessa renkaassa kiinni. Kitkarengas on hyvä valinta silloin, jos ajaa pääasiassa kaupungin pääväylillä, sulilla ja suolatulle teille ja kuljettaja on kaikin puolin kokenut. Kitkarenkaat ovat hiljaisempia ja ajomukavuudeltaan miellyttävämpiä. Kumpikaan rengas ei ole toistaan turvallisempi, jos oma ajotapa talviteillä on vastuuntunnoton. Oli rengasvalinta nasta tai kitka, tärkeintä on huolehtia oikeasta rengaspaineesta sekä siitä, että renkaiden urasyvyys on riittävän suuri. Uuden talvenkaan urasyvyys on keskimäärin 80 mm. Katso Continentalin uuden nastarenkaan Icecontact 2 kokemuksia Kaaran blogista osoitteesta kaara.tv ja lisää rengasvinkkejä osoitteesta kontinentarenkaat.fi. Kontinental-renkaat takaavat turvallisen pidon Kaaran koeajoihin.